Jesse, aloitetaan tietysti päivän polttavalla kysymyksellä. He-Man paita on päällä ja olet hommannut kaikille jätkille tollaset. Kerro vähän, mistä on kyse. No me ollaan oltu reissus paljon ja oltu mietittiin, mitä voitaisiin tehdä noille äijille, ketkä on ollut loukkaantuneena ja ollaan. Varsinkin Saku ja Iiro niin on painanut niin kovaa hommia ja mietittiin, että mikä vähän niin kuvaa. Ja varmaan Iiro ehkä ropasta tuli niinkö mieleen tää juttu ja sitten ajateltiin tämmöisiä niinkö hengenostatuspaidat, mutta tässä on niinkö Iiro ja Saku on niinkö esikuvina. Minkälainen oli vastaanotto kopissa, kun jätkät aamulla näki paidat? No, ihan ok. Ei nyt semmoinen kauhean riahakas ollut, mutta ei se ehkä aamuksi kuulu ollakaan. Mutta toivottavasti tästä jotain hyötyä. Viime pelit. Vähän on otteet ollut epätasaisia. Miten ne korjataan? Esimerkiksi vaihdetta voitaisiin vaihtaa hyökkäysalueella vähän ehkä nopeammin. Voitaisiin lähteä ylös kiekon kanssa pikkasen nopeammin. Mä luulen, että niitä muuttamalla jo, niin voitaisiin saada parempia tuloksia. Sitten me ollaan otettu joitain tyhmiä jäähyjä, mutta me ollaan otettu paljon jäähyjä, että täytyisi saada enemmän ylivoimaa ja vähemmän alivoimaa. Että mä luulen, että noin kolme asiaa jo niin on myös semmosia, mitä meidän pelaajia pitää vaatia toisiltamme. Me ollaan menty esimerkiksi johtoon tai tehty maali ja sitten vastustaja saa tehtyä maali heti seuraavassa vaihdossa. Ne on sellaisia asioita, että ne viisi äijä, ketkä siinä menee ja sitten ne äijä, ketä on penkillä, niin se pitää olla niin kuin kunnia-asia, että se seuraava vaihto on hyvä ja semmoinen niin kuin no jäähyt, kaikki tollaiset asiat, niin ne myös lähtee niin kuin meiltä, että me vaaditaan ja pidetään niin kuin toisiamme tilivelvollisina, accountable. No, mutta joka tapauksessa niin me pitää tollaisia asioita parantaa, mutta en halua olla enkä ole huolestunut, siis meillä on aika korjata asioita. Meillä on hyviä pelaajia, meillä on mun mielestä niin hyvä joukkuehenki, me viihdytään kimpassa. Ei tässä kannata alkaa niinkö panikoimaan, että vielä ei ole lähelläkään löysät housut. Vielä viimeinen kysymys. Huomenna Ceska vastassa Länne 1. Tiedetään ihan tasan tarkkaan, mitä sieltä tulee. Miten Ceska voitetaan? Pitää pelata erittäin kurialaisesti ja olla valmiit siihen heidän luisteluvauhtiin, mutta sitten samalla niin meillä on pelaajia, jotka pystyy tekemään maali, meillä on isoja pelaajia, meillä on taitavia pelaajia ja me saadaan ne paikat, eli se, että me saadaan semmoinen kurjallinen peli meidän joukkueelta ja just ehkä noin kaikki asiat, mitä tässä on mainittukin, niin meillä on hyvä mahdollisuus voittaa. Yes. Kiitos. Kiitos. Tsekkaa Jokereiden viralliset fanituotteet 91 Storen nettikaupasta.